Moi kaikille, täällä Salla. Ja Okamin parissa jälleen jatketaan. Ja nyt olisi tosiaan tää videolla mennään sitten haastamaan Orochi. Ja pelastaan Kushi. Joo. Okei, tuo pitää eikä tuosta saraana. Oi. Ja. Sitten tota. No. Noi. No, ja sitten pitää kans mennä tuonne ylös. Viimeiseen kerrokseen. Joo, kyllä vain. Olen ready. Tää on kauppias. No, otetaan. Tässä. No mene kyllä paljon oen. Näillä mennään oikeastaan pärjätään hyvin. Joo. Ne ei osta mitään. Niin, ylös. Ylös asti. No niin.
Susana. Okay.
Noi. Jeps. Tuonne, noin. Säkeet suuhu.
Au, ai, ai, ai. Että tota vähän HP:tä lisää täältä. Noin. Ja sitten
Ai ai ai. Ouch. Hitto. Vanhoita musta juttuja. On. Ah.
tähän. No, vitsit. Turhaa aikaa taas. Kiipeämisessä. Tuolta, oi. Yes. Tuohon. Joo.
Vähän HP:ta lisää. Oi. Hitto. Matkone. Voilà.
kaista on alhaalla jo. Niin sanotusti. Pari. Viimeinen pää vielä. Okei. Okay. Vähän meni huutiin. Uusiksi. Ah, hitto. Ah.
Selvä. Kylänä. Palataan tosiaan sinne kylään takaisin ja joo, sitten seuraava videolla tosiaan sitten uusille alueille. Sitten. Joo.
No niin. Elikkä. Mitäs nyt tänne? Kaksi. Mitäs täällä on? Mitäs tänne suuntaan? Täällä vielä. Toivostaan ei käydä. Mutta joo. Tänä meitä. Opetellaan tätä videota. Tähän ja... Tosiaan. Kiinnä. Tosi raakana sitten. Seuraavaksi mennään sitten uusille alueille. Tosiaankin. Joo. Tänne se oikeastaan jo sinne alueen reunalle jo. Odottele vaan, Pii. Päästään vähän oikaisemalla tota... sinne sitten tuolta. Joo. Kyllä me lähdetään vaan.
Joo joo. Lähdetään vaan. Joo. Ei tuota päästään oikaisemalla. Kaisemalla P. Niin elikkä. Niin. Elikkä. Kata. Takapa. Ei tuonne. O niin. Ja täältä sitten tuonne. Sinne. Tuonne. Suuntaan. Tää nyt vähän tää kamera kuvaa vähän. Hieman. Umpi. Vähän kinkkinen homma pi. Joo. Juh. No niin tota. Tänne ja sitten lopetellaan videota. Siihen sitten piim. Saadaan nyt tonne silta tästä alas. Ja päästään sitten seuraavalla videolla sitten. Lähdetään tonne uusille alueille. Tänne. Come on.
Noin. No niin. Kyllä sitten seuraavalla kerralla sitten tästä kohtaa. Joo. Jeps. Elikkä otetaan tää video tosiaan tähän ja... Ja... Seuraavalla kerralla sitten tuen sillan ylitteen ja jatketaan sieltä. Salla ja moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi.